No niin, morjesta kaikille, se olisi te, tällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja tällä kertaa muutoa pakettisarjaa. Eli tässä sarjassa me otan niin sanotusti muutoa paketti, joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän. Ja kohta näette, minkälaisia paketteja me saatiin tällä kertaa. Mutta tässä vaiheessa jättäkää jo video, tykkäsittekää alas kommentteja, jos jotakin asiaa ja jättäkää kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tetepa ja se olisi ensi videon. Heipä, hei!